tervetuloa taas mukaan. Tänään meillä on käsittelyssä opetus- ja kulttuuriministeriön ihan tuore raportti. Tämä sukeltaa Suomen esi- ja perusopetuksen digitalisaation tilaan just nyt. Ja pohjana on siis tosi laajat kyselyt ja haastattelut. Eli katsotaan, mitä sieltä oikein nousee esiin. Sulle, missä mennään laitteiden kanssa? Entä osaaminen, strategiat ja ne haasteet tietysti? Ja mitä tulevaisuus tuo tullissaan? Aloitetaan ihan niistä perusjutuista eli laitteista. Raportti kertoo aika selvästi, että tilanne on niin kuin parantunut siitä vuoden 2019 tilanteesta. Laitteita on kouluissa pääosin ihan tyydyttävästi jopa hyvin. Yläkouluissa ne Chromebookit on kaikkein yleisimpiä, alakouluissa taas näkee niitä Chromebookeja ja sitten iPadeja aika paljon ja siellä esiopetuksessa ne iPadit on se ykkösjuttu ja opettajillakin on siis suurimmalla osalla työnantajan läppäri käytössä. Okei, eli laitekanta on tavallaan kondiksessa. Se on hyvä pohja, mutta pelkät laitteethan ei riitä, vai mitä? Miten hyvin sitä käyttöä sit ohjataan? Onko strategiat kunnossa? Ja miten se tuki arjessa pelaa? Joo, siinä se mielenkiintoinen kohta tuleekin. Kyllä strategioiden tärkeys, se ymmärretään kunnissa ja tavoitteet on usein kirjattu ylös, mutta se raportin kuva 4 näyttää aika selvästi, että toteutustapat ja strategioiden selkeys, ne vaihtelee tosi paljon. Ja kiinnostavaa on muuten se, että rehtorit itse on vähän tyytyväisempiä sen oman koulun strategian, kuin mitä ne opetuksen järjestäjät on koko kunnan tilanteeseen. Se kertoo ehkä jotain siitä jalkautumisesta. Aha, joo. Ja sitten se henkilöstön tuki. Sen on se tosi tärkeäksi. Monissa kunnissa on tarjolla sitä digipedagogista lähitukea, usein just tutoropettajien kautta. Tämä on paljolti perua niistä aiemmista valtion kärkihankkeista. Okei. Mutta tässä on se huoli. Nimittäin valtion rahoitus näille loppui jo 2021 ja nyt se toiminta on kiinni kuntien omasta ja usein vielä määräaikaisesta rahoituksesta. Eli jatkuvuus on vähän niin ja näin. Joo, toi kuulostaa kyllä vähän huolestuttavalta just sen pitkäjänteisyyden kannalta. Mainitsitko sä myös jotain verkostoista? Oliko niillä merkitystä? Kyllä, ehdottomasti nämä alueelliset verkostot. Ne on tosi tärkeitä. Ne tuo yhteen toimijoita eri kunnista ja kouluista. Siellä jaetaan hyviä käytäntöjä ja saadaan vertaistukea. Ne on siis ihan korvaamattomia siinä tiedon ja ideoiden levittämisessä. Raportti nostaa esiin myös ihan selkeitä kipupisteitä. Mikä siellä nousee niin kuin kaikkein polttavimmaksi haasteeksi? Opettajien osaamisen jatkuva kehittäminen ja se riittävä tuki sinne arkeen. Tarve kohdennetulle täydennyskoulutukselle ja sellaiselle matalan kynnyksen avulle on ihan valtava. Se raportin kuva 43 oikeastaan tiivistää tämän aika karusti. Suurimmat haasteet liittyy just siihen opettajien digipedagogiseen ja tekniseen osaamiseen ja osittain myös asenteisiin. Ja kaiken tämän päälle tulee ne resurssit, tai siis niiden puute, erityisesti aika ja kuntien säästöpaineet, ne syö mahdollisuuksia osallistua koulutuksiin. Opettajat on kyllä tosi kovilla tämän kanssa. Ymmärrän. Ja teknologiahan ei odota, se kehittyy koko ajan. Entäpä sitten nämä ihan kuumimmat aiheet just nyt, tekoäly ja tietosuoja. Miten koulut pärjää niiden kanssa? Joo, just ne. Ne on ne isoimmat kehityskohteet tällä hetkellä ihan selvästi. Tekoälyn tulo opetukseen ja hallintoon vaatii tosi kipeästi selkeitä yhteisiä linjauksia. Ja koulutusta kaikille tasoille. Tilanne on nyt todella kirjava. Raportin mukaan lähes puolessa kunnissa ei ole vielä minkäänlaista linjausta tekoälyn opetuskäytöstä. Ai puolet! Aika paljon. Joo. Ja sitten se toinen iso urakka liittyy näihin lakisääteisiin velvoitteisiin. Erityisesti tietosuoja. Sovellusten ja palveluiden käyttöönotto vaatii niitä tietosuojavaikutusten arviointeja. Ja tämä sitoo ihan valtavasti resursseja. Varsinkin pienemmissä kunnissa ollaan tosi tiukoilla tämän kanssa. Kaivattaisiin kipeästi selkeämpiä valtakunnallisia ohjeita ja malleja, ettei joka kunnassa tarvitsisi keksiä pyörää uudelleen. Eli tämä digikehitys on todellakin vähän kuin se jatkuvasti pyörivä pyörä, mihin raportissakin viitataan. Työ ei lopu koskaan. Juuri näin. Ihan jatkuvaa työtä. Laitteita, yhteyksiä, ohjelmistoja pitää koko ajan päivittää ja ylläpitää. Se on se perusta. Mutta samalla pitää koko ajan miettiä sitä pedagogista järkevyyttä ja kustannustehokkuutta. Ja lisäksi se oppimisanalytiikka.
Eli datan systemaattinen kerääminen ja hyödyntäminen opetuksen ja oppimisen tukena. Sen potentiaalia ei vielä läheskään täysin hyödynnetä, ja senkin kehittäminen vaatii osaamista ja resursseja. Selvä homma. Eli kuva alkaa hahmottua. Suomen kouluissa on siis digiasioissa menty kyllä eteenpäin. Laitteet ja perusinfra on paremmalla tolalla. Mutta samaan aikaan painetaan isojen ja niin kuin sanoit, jatkuvien haasteiden kanssa. Miten varmistetaan opettajien jatkuva tuki ja se osaamisen kehittyminen? Miten se tekoäly otetaan haltuun fiksusti? Miten vastataan tietosuojan vaatimuksiin? Ja ehkä kaikkein tärkeimpänä, miten tämä kaikki tehdään tasa-arvoisesti? Eri kokoisissa kunnissa, erilaisilla resursseilla. Miten taataan yhdenvertaiset digitaidot tulevaisuutta varten, kun lähtökohdat ja resurssit kouluissa ja kunnissa vaihtelee näin valtavasti? Siinäpä mietittävää.